pidätte. Ja taas pidätte. Aivan oikein hyvä sen. Hyvä. Oikein. Ei sinänsä se ei muuta sitä rytmiä, mutta saattaa ne tunnistaa vähän enemmän jälkimmäisessä välissä tai silloin työskennellä vähän entistä enemmän. Aikaisemmin pidätellään niin, että pystyt lopussa keventää käden, että joudut sitä loppuun asti jarruttamaan, mutta kuitenkin niin, että se 6 askel tehdään, eikä puhuteta, että mennäänkin 5. Koko ajan vähän pohjille mukana. Alussa. Vähän myötään. Taas pidätte. Alas uudelleen. Sitten täytyy täältä alusta aikaa pitää huolta, että tulee molemmin käsin pidätte taaksepäin. Ettei tuu yksikäytisesti hevonen alkaa mennä lapaa edellä ulos. Eka väli samalla tavoin, se oli hyvä. Ja molemmin käsin pidätte läpi. Molemmin vähän oikein, vähän pohjin. Käyntiin. Koko ajan. Vähän myötään. Takaisin. Taas pidätte. Vähän myötään. Okei, tää oli hyvä. Oikein hyvä sen. Nyt jos tulee oikein tasaisesti, hyvä. Vähän myötään. Pidätte. Hyvä. Taas pidätte. Vähän myötään. Hyvä. Nyt sujut eteenpäin. Pehmeä käsi vähän näin, just annat laukata. Okei, ensin hyvä. Ensin riittää. Ei saa hevonen mene liian pitkästi, kuitenkin että askel tulee eteenpäin ja sitten vähän jatkat. Jatkat vaan, pidät saman tempon. Pehmeä käsi vähän eteenpäin, pohkeellisen kaarteesta, käsi pehmeänä, suoristat hyvin vähän pohjin. Okei, ja käyntiin. Meneekö sä vähän pois? Anteeksi. Meneekö sä vähän? Kiitos.